Näin, mun takedown valmistui, niin päästiin vähän koeampumaan. Tässä on aika pieni toi kierto. Tuossa vaiheessa, kun on toi syvä upotus, niin tää on melko anteeksiantavainen nuolille. Mutta hiukanen vetää vielä tuonne vasempaan, niin täytyy ruveta nuolia säätämään sitten, että saadaan tälle jouselle soveltuvaksi. Niin, nyt tää pyörii tää kamera niin pahuksesti. Tuli mun mielestä hyvä. Ja toi kuituverkko tossa niin asettui kyllä ihan hienosti.